Tervepä terve. Muistatte varmaan massikan, kun ei tullut mustaa savua ja tänään sitten oli sen verran kiirusaikataulu, että en kerinyt kuvaamahan. Vaihdoin suuttimet siihen. Tuossa on vanhat. No voi vittu. Tuossa on vanhat. Vaihdoin suuttimet siihen ja ajattelin, että kyllä sieltä nyt pitäisi vähän savua tulla, mutta ei se paljon muuttunut. Käydään nyt katsomassa. Nyt on ehtoo jo, kello on 8 ja täällä on vähän pimiää mutta siinä on hän, Massey Ferguson. Nähdäänkö me mitä, jos mä paan vähän puhelimella valua. Suuttimet vaihtohon ja en mä tiedä miksei tässä saa niinku savua tulemaan putkesta, perkele. Ei poka, ei tuu. Minä en saatana anna sulle savua. En anna savua, perkele. No, kokeillaan. Panna käyntiin. Nyt vähän tuloa. Näin pimiällä ehkä se näyttää, että sieltä vähän tuloa, mutta en mä tiedä. Pitääkö tuo? Tiedän näkyykö se teillä kuinka ei. Näin varmaan mitään. Nestepää vaihtoon. Jos sieltä saisi yhtään tulemahan sitten enemmän.
En tiedä. Pakkaaskontti taas huutaa. No, katsotahan nyt sitten, perkele. En tiedä mitä tuon kipiän lehmän kanssa tekee. Mopedi. Ei oo mun, mutta se on mopedi. '58 mallin putkirunko, paappatunturi. Tein siihen koneremontin, vaihdoin kaikki laakerit, stefat sun muut ja nyt se pelaa, mutta se on tuolla. Se on tuo hyllyllä. Se on pantu niin sanotusti orsille. Orsille pantu tuo. Mutta tuo on kova peli. Tuo on kova peli. No ei tässä sen kummempia. Katsotaan kun mä saan sen nestepään ja vaihdetaan sen niin. Eiköhän sitten rupia jotakin tapahtumaan. Jos ei sittenkään tuu savua, niin mä saatana myyn tuon keksinnön helvettiin. Hep!